Mä oon Linnea Seder ja mä oon tosissaan taitoluistelija. Ja taitoluistelu on mun intohimo. Siis niin pitkään kun mä jaksan muistaa, niin mun elämä on mennyt silleen, että ensin tulee taitoluistelu ja sitten tulee kaikki muu. Niin on se mulle tosi tärkeää. Joo, mun loukkaantuminen oli kyllä siis todella vaikea. Et se oli niinku, tie takaisin oli siis tosi pitkä. Siis paljon pidempi, mitä mä olisin ikin voinut kuvitella. Ja oli se kyllä niinku henkisesti tosi rankkaa, varsinkin kun aloitti kisaamaan, niin joutui kisaa silleen, että tiesi, että ei ole lähelläkään niinku sitä omaa tasoa. Säätiön tämä ensimmäinen vuosi, siis tämä säätiön tuki ei olisi oikeasti voinut tulla paremmalla hetkellä, just kun oli se loukkaantumiskausi takana ja näyttöjä ei oikeastaan ollut ollenkaan, niin mä tipuin pois tosi monesta tukiryhmästä. Niin sinä vuonna tämä säätiön tuki oli melkeinpä ainoa tai merkittävä, siis todella merkittävä. Ja siitä mä oon kyllä niin kuin Läpimurtosäätiölle ikuisesti kiitollinen, että sillä oli tosi iso merkitys mun uran jatkumisen kannalta. Se, että Läpimurtosäätiö uskoi muhun, vaikka olikin se loukkaantuminen taustalla, niin se kyllä merkitsi ihan super paljon. Että just niin kuin vaikeilla hetkillä se ihmisten tuki ja muiden usko on niin kuin kaikista tärkeintä. Et varsinkin kun itselläkin on silloin vaikeaa ja ehkä se luotto omaan tekemiseen ei ole siellä missä pitäisi, niin se on kyllä niin kuin tosi ihanaa, että on sitten semmoisia ihmisiä ympärillä, jotka tukee ja uskoo. No MM-kisat oli kyllä niin kuin mun uran kohokohta. Et se oli kyllä ihan huikeeta päästä Bostoniin luistelemaan, että se tunnelma siellä jäähallissa oli ihan huikea. Et mä luulen, että mä tuun muistaa sen mun niin kuin koko elämän ajan. Ja se oli sitten ihana vielä, että se riitti, niin kuin, että me saatiin Suomelle olympiapaikka tuonne Milano Cortinaan, niin kyllä se tuntuu tosi hyvältä. Ja sen eteen mä oon kyllä tehnyt töitäkin, että se on kiva, että kova työ palkittiin. Mun suurin oppi on, että kaikesta voi selvitä, jos on sitkeä ja valmis oikeasti tekemään töitä. Et mä oon niin kuin mun uralla kokenut kyllä kaiken näköistä vastoinkäymistä ja ollut niin pohjalla kuin voi vaan olla. Niin mun oppi on kyllä se, että jos jaksaa ja on sisukas ja valmis tekemään töitä niin kuin sun tavoitteiden ja unelmien eteen, niin kaikki on mahdollista. No kyllä niin kuin, mä tykkään tosi paljon haastaa itteeni ja olla siellä mukavuusalueen ulkopuolella. Niin joka päivä treeneissä on kyllä niin kuin tosi kiva yrittää olla parempi kuin eilen. Että tavallaan se itsensä haastaminen ja uuden oppiminen on se, mikä motivoi. Mä oikeasti toivon, että mä voin olla esimerkki kaikille pienille luistelijoille ja niille, joilla on tällä hetkellä vaikeaa. Että mä oon mun uran aikana, niin kuin sanottu, kokenut montaa loukkaantumista ja vaikeaa hetkeä. Ja mäkin oon niistä selvinnyt. Että mä oikeasti toivon, että mä voin olla esimerkki kaikille, että vaikka on vaikeaa, niin niistä voi selvitä. Että hirveän moni luistelija ja muukin urheilija, tai ihan liian moni lopettaa siihen, että on vähän vaikeaa. Että jos jaksaa ja haluaa, niin kyllä niistä vaikeista hetkistä selviää. Mä toivon, että mä voin olla niin kuin elämäesimerkki siitä, että kaikesta voi selvitä, jos on valmis tekemään töitä ja haluaa tarpeeksi. No, tällä hetkellä tietenkin pienestä tytöstä asti mun unelma on ollut olympialaiset. Niihin ei olekaan edes niin kauaa nyt, että helmikuussa ne jo kolkuttaa oven takana. Et se on kyllä niin kuin ehkä mun suurin unelma tällä hetkellä, tai on suurin unelma tällä hetkellä. Ja sit joskus pitkän ajan päästä, kun tää luistelu loppuu, niin mun unelma on kyllä olla lääkäri. Et mä haluan päästä lääkikseen ja opiskella sitten siellä.